P-pisteen Kaarelle. Sindel sitten katsoo, että onko kenellekään antaa. Laittaa ristisyötön sieltä ja lähtee kakkoon. Aivan vapaa paikka, josta Jesse Saarinen ei voi laittaa mitään muuta kuin kiekon maaliin. Komea ylivoimapyöritys. Nyt kuvio kulki. 4.26 ja Pelikaan rankoisin kovasti töitä ja kyllä tekee sieltä töitä myös Marko Pöyhönen. Tämä on hyvä kolmikko. Nyt tulee Forsströmille näppärä syöttö hyökkäysalueelle ja sieltä hän pääsee vetämään ja kiekko on yllättäen maalissa. Ei tuo Forsström kyllä noissa suorassa hyökkäyksissä mikään erikoismies ole, mutta tällä kertaa näyttää siellä Petri Vehanen nyt puolustaja pelaaja raumalaisista, joka yrittää siellä tavoitella. Nyt sitten Heino uudestaan sieltä Jesse Saariselle ja Saarinen on puolittain läpi ja pääsee vetämään toinen maali Jepelle jo tänä iltana tasan 17 minuuttia ja Saarinen potkaisee pari rankkaa potkua oikealta puolelta ja sen jälkeen tulee tuohon P-pisteen Kaarelle ja todella maukas, komea rannelaukaus ja näin Saarinen nyt hyvällä liikkeellä. Tulee siniviivalle asti ja pääseekö siitä sitten, nyt oli siis Jeppe Saarinen vetopaikassa, pelaa täysin vapaa paikkaa siellä sitten Piispaselle, miksi otti haltuun, olisi vetänyt suoraan, Piispanen nyt pelaa sitten sieltä loistopaikan Kari Haakanalle ja Haakana tekee toisen maalin tällä kaudella ja on siellä maila pystyssä, no se on varmaankin sitten niitti jo tämän iltaisen otteluun.